Moi, täällä on LPS Picnic ja mun kaveri. Se lainaa mun petsiä. Joo. Mä nyt näytän ne petsit, jotka LPS Picnic osti yhdeltä matkalta. Joo. Ja näytätkö nyt sen? Joo. Eli siis se on tällainen. Se on niin kuin olava. Ja sitten sillä on kilsikka ja laatikko, minne se voi laittaa kilsikansa. Niin, eli se on tällainen. Tällainen. Joo. Ja sitten se jonka mä näytän. Joo. Eli se on tää kissa. Ja mä en ole nähnyt muissa kaupoissa. Ja tää oli ainut siellä. Joka oli. Tää oli siellä hyllyn alapuolella. Tai siellä niinku lattialla. No niin, pakko ottaa tää. Tää on tällainen söpö. Siinä on jotain tossa nenässä. Ai loppuuko se nyt muuta se? Mut joo, tällainen. Mut heippa!